Tiedätkö omat sokeat pisteesi? Älä pelästy, vaikka sanon, että niitä on kaikilla. Ne täytyy vaan oppia tunnistamaan. Sokeat pisteet on niitä vahvoja tarpeita. Ne on asioita, jotka saa meidät jokaisen voimaan hyvin, kun me saadaan toteuttaa niitä, mutta joskus ne voi olla meille niin tärkeitä, että me ei huomatakaan niiden aiheuttavan heikkouksia tai ajavan meitä jopa konflikteihin. Sokeat pisteet on niitä asioita, jotka jää huomaamatta, jollei niihin erikseen keskity. Annan esimerkin. Itselläni on hyvin korkea järjestyksen tarve. Kun mä menen tilaan, jossa on epäjärjestystä, pöydässä tavarat sekaisin, niin mä en pääse töihin kiinni ennen kuin mä oon järjestänyt sitä tilaa. Ja tää oli todella tärkeä mulle huomata ja tunnistaa, koska osa työnteon energiasta ja tehokkuudesta kuluu jo siihen, että mä alan järjestämään sitä tilaa. Toinen esimerkki on sosiaaliset kontaktit. Mulla on erittäin korkea tarve myös sosiaalisille kontakteille. Mielelläni puhun. En huomaa pysähtyä kuuntelemaan ja kuulemaan muita ja muiden asiaa. Itselleen tärkeitä asioita ei voi muuttaa, mutta voi opetella tietyissä tilanteissa toimimaan eri tavalla. Sokeiden pisteiden tunnistaminen parantaa omaa hyvinvointia ja työhyvinvointia sekä ehdottomasti yhteistyötä muiden kanssa. Sokeat pisteet on usein sellaisia, että niihin tarvii ulkopuolisen apua, että ne löytää ja tunnistaa. Autan sua mielelläni siinä. Älä pelästy, vaikka tunnistat niitä itsessäsi. Niitä on kaikilla.